Haluaisin sanoa hänelle, että häntä rakastetaan ehdoitta, mutta en pysty. En pysty sanomaan sitä sellaisella tavalla, että hän uskoisi minua. Minulla ei ole oikeita sanoja. Äiti Kulta, tervetuloa. Ihanaa, että tulit. Tämä preludi kertoo pidätetystä tuskasta, ei mistään haaveilusta. Tiedätkö sinä yhtään, mistä sinä puhut? Oletko sinä koskaan yrittänyt ottaa selvää jonkun toisen ajatuksista ja tunteista? Välitätkö sinä ylipäänsä kenestäkään muusta elävästä olennosta? Kuule, minä olen kuullut sinua syytökset jo aiemminkin!